Tervehdys. Arvaatteko, kuka on tämän helteisen viikon toimittanut Suomen pääministerin virkaa? No, pelkkä kysymys varmaan paljastaa, että ei tämän takana näkyvän kesärannan, eli pääministerin virka-asunnon varsinainen haltija Petteri Orpo, vaan tämän viikon pääministerinä on toiminut sosiaaliturvaministeri Sanni Grahn-Laasonen, ja ensi maanantaina valta vaihtuu, kun pääministeriksi ryhtyy pääministerin 7. sijainen ulkoministeri Elina Valtonen. Tämä kertonee jotakin siitä, että tämä viikko taitaa nyt olla se kaikkein suosituin ministereiden lomaviikko valtioneuvostossa. Tai lomiahan ne eivät varsinaisesti ole, vaan virallisesti vuosilomiin verrattavia vapaita, mutta eipä siinäkään hommassa ihan kalalla saa olla, kun tiistaina soitti jo Viron uusi pääministeri Kristen Mihal, niin Petteri Orpo joutui puhelimeen vastaamaan, kun ei kai sille etelänaapurin uudelle kaverille voi oikein luuria korvaankaan lyödä. Onneksemme uutislähetykset ja uutissivustot eivät kolise ihan tyhjyyttään. Siitä pitää huolen Amerikan Yhdysvallat, nimittäin presidentti Joe Bidenin luopumisilmoitus käynsi Yhdysvaltain presidentinvaalikisan asetelmat täysin nurinpäin. Ja nyt yhtäkkiä Donald Trump onkin se Yhdysvaltain historian vanhin presidenttiehdokas, ja Kamala Harris painaa päälle kuin yleinen syyttäjä, mitä hän tietysti alun perin oikeastaan onkin. Mutta noin demokraateiksi. Demokraateilla tuntuu olevan erikoisia vaikeuksia lähteä parin kolmen viikon päästä koittavaan puoluekokouksensa niin sanotun avoimin kortein niin, että henkilövalinta tehtäisiin vasta tuolla puoluekokouksessa. Tällaisesta seuraisi kuulemma kaos, mitä sopii hiukan ihmetellä, koska sehän on tapa, menettelyprosedyyri, jolla Suomen Keskusta toimii aina. Siis niin, että äänestä rätkäytetään ja sitten pulinat pois. Mutta joka tapauksessa demokraateilla on nyt sitten tarkoitus kuitenkin vahvistaa Harrisin ehdokkuus jo ennen tuota puoluekokousta. Ja hän on kuuleman mukaan jo kerännyt riittävän määrän delegaatteja, yli 2000 puoluekokousedustajaa taakseen. Ja tämä panee taas tietysti kysymään, että onko meitä sumutettu kaikki nämä vuodet, kun meille on uskoteltu, että Suomen Keskustan puoluekokous on Kiinan kommunistisen puoluekokouksen jälkeen maailman suurin. Näet, demokraateilla on Yhdysvalloissa kuulemma 4700 puoluekokousedustajaa. Kävikö tässä niin, että kepu petti jälleen? Vanhan sanonnan mukaan Jaakko heitti taas kerran kylmän kiven veteen, mitä ei kyllä ihan äkkiä usko, kun ympärilleen vähän vilkaisee. Mutta ennen kuin syyllistetään vanhan kansan viisautta tai haetaan syyksi modernia ilmastonmuutosta, niin on ehkä syytä katsoa peiliin, tai oikeastaan peiliin jo 250 ja vähän ylikin vuoden ajalta, nimittäin Jaakon päivä muutti tavallaan paikkaansa vuoden 1753 kalenteriuudistuksessa, ja päivitettynä tuota kylmän kiven heittopäivää vastaa nykyisellään elokuun 5. Eli Salmen päivä. Voimme siis kysyä itseltämme, että kuinka monta sataa vuotta vielä kestää ennen kuin tämä sanonta päivitetään, mutta sitä pähkäillessä odotellaan tietysti, että toteutuuko Salmenpäivänä kylmä kivi, ja jos toteutuu, niin miten, ja sitä ennen nauttikaamme olympialaisista.